Tällä vara taitoja, mutta tällä vara hyvin ehtii nollamaan. Sitten pääsee. Pallo tulee sinne maalin eteen. Maalin eteen, jossa maalivahti Tallavaara taistelee Paavo Kujalan sireen. Mutta nyt nollataan. 3-2, nyt on Lehtisen paikka ja Lehtinen upottaa! Eetu Lehtinen tasoittaa ottelun minuutti avausmaalin jälkeen. Ja näin, vauhdi. Mutta Kiikkinen tiputtaa takaisin Kaivolalle. Kaivola lähtee hakemaan ja laukaus ottaa Mäntylän kimmokkeen. Ja Tallavara saa kättää vaan hieman väliin. Ja pallo löytää edessä, mutta Soininen on levittäytynyt siihen malliin, että ja nyt on loistopaikka vierailla ja sinne menee. Loistavasti löydetään Mähnälänen oikealta laidalta ja Valkama ottaa sitten palloa haltuun ja killi tähän otteluun. Jälleen kerran haetaan pitkällä Kujala ja sieltä se. Kujala laittaa lippaa väliin ja sehän menee sitten Tallavaran ylitse. Vierasjoukkojen kulmapotku. Nopeasti sinne lähti vierasjoukkojen Vehmaasta urheilijat hakemaan. Ja sitten menee. Pienestä kulmasta tulee laukaus ja Tallavaran kautta palloverkon perukoille. Selostamo jälleen hieman numero 11 Elias Martikainen. Ja nyt tosiaan vierasjoukkueella hyvästä paikkaa vapaa potku pallon takana Eek. Laukoo ja oikea yläpesä eilahtaa. Ajassa 27-10. Vierasjoukkue siirtyy 1-6 johtoon. Seppa Martikainen siellä taistellessa sen verran Martikaisen tasapaino lähtee, että ei pääse se. Ja sitten se onnistuu se pitkän avaus kohti Sireniä ja Siren saa pallon päätä väliin ja pallo ohjautuu maaliin. Ottelu 1-7 ajassa 35-5.